Spiroidin keskilinja geometria pohjautuu maanmittauslaitoksen dataan ja se päivittyy järjestelmään kerran päivässä. Suuren aineistonsa vuoksi digiroudin ylläpidon aloittaminen voi tuntua työläältä. Kerralla ajantasaiseksi päivitetty aineisto on kuitenkin helppoa ylläpitää. Jotta pääset käyttämään Digiroid ylläpitosovellusta, tarvitset siihen tunnukset. Tarkista aluksi, onko kunnassasi jo ennestään toimivat tunnukset. Jos ei, voit lähettää pyynnön tunnuksista Digiroid-operaattorille sähköpostitse. Jos kunnan tai viraston ylläpidossa on ollut katko tai tietoja ei ole vielä lisätty, on hyvä aloittaa tarkastamalla tietojen nykytila Digiroudin tilastotyökalusta. Työkalun löydät menemällä osoitteeseen digiroud.fi ja valitsemalla vasemmasta palkista kohdan Digiroudin kehitys ja laatu. Jos sinulla on jo olemassa olevat tunnukset, voit tarkistaa nykytilan myös Digiroud-järjestelmän kuntasivulta. Kuntasivu löytyy, kun olet sisäänkirjautuneena ylläpitosovellukseen oikealta yläkulmasta. Digiroudin sisältö on hyvin laaja, ja sinne tuotavat aineistot harvoin löytyvät kaikki samoista paikoista. Esimerkiksi nopeusrajoitustiedot saattavat löytyä liikennesuunnittelusta, mutta taas katujen päällystetiedot voivat löytyä katujen kunnossapidon puolelta. Tarkistathan aina Digiroudissa käytössä olevan tietomallin, joko tietolajien kuvauksesta tai kuntaylläpitäjien ohjeesta. Mikäli sinulla nousee kysymyksiä tai ongelmia, järjestelmää tai sen käyttöä koskien, olethan meihin yhteydessä puhelimitse tai sähköpostilla.